Miksi? Miksi olemme täällä? Miksi olemme tämmöisten aiheiden äärellä? Sitä varmasti tässä kohtaa itse kukin kysyy ja pohtii. Meillä on kaksi anime-sarjaa, klassikoita omalla tavallaan, kuten tuossa alkuintrossa jo kävimme läpi. Kaksi sarjaa, joissa pääideana on se, että taistellaan linnunradan herruudesta. Taistelu galaktisessa mittaluokassa on aika kovaa shittiä, joten tietysti se, että miten se kuvataan yhden animesarjan puitteissa, antaa monenlaisia mahdollisuuksia. Eli siis, koska meillä on kaksi sarjaa, joissa molemmissa on vähän samanlainen tai hyvinkin samanlainen premissi, niin mikä ne siis erottaa toisistaan? Sitä tässä on tarkoitus lähteä palastelemaan, katsomaan tämmöisen leikkimielisen kisailun merkeissä. Ja tuloksena tietysti selviää se, että kumpi näistä on subjektiivisesti parempi, koska sitähän tästä haetaan, että kumpi on kovempaa tavaraa. Legend of Galactic Heroes vai Crest kautta Banner of the Stars? Ja niin kuin nyt aina ohjelmissa, niin tietysti tarkoitus on myöskin viihdyttää yleisöä tässä jollakin tavalla, eli tämä nyt ei välttämättä ole maailman kuvinta ja timanttisinta faktaa ja triviaantiputtelua, mutta ehkä jotain informaation palasiakin tälle tulee. Vähän pyritty rakentamaan niin, että ihan hirveän mahdottomia spoilereita täällä ei ole, mutta toisaalta mä tietysti ehkä oletan, että yleisöstä varmaan suurin osa on nähnyt jossakin määrin ainakin jompaa kumpaa sarjaa, että ihan niin kuin ummikkoina ei olla, mutta en nyt spoilaa, että kuka kuolee ja kuka päätyy sen kynkinenkin kanssa, mutta tai saadaan spoilatakin. Mä oon tämmönen epäluotettava kertoja tässä. Luin muuten juuri uutisen, että Helsinki-Vantaalla ei enää kuulutella kaikkia yksittäisiä ihmisiä, koska nykyään suomalaisetkin osaavat mennä koneeseensa ajoissa ilman, että ne kuulutellaan, mutta näköjään Desukonissa vielä ollaan tällaisessa perinteisemmässä meiningissä. Kuka mitähän? Hei, moi, olen Mikko Lammi. Vatkista lukee kans LMZ. Olen maisterismies. Se kuulemma on Desukonin ohjelman pitämisessä nykyään joku vaatimus. Ja Dragonin ohjelmaakin säädän paljon. Dragonissa on vielä hieman tilaa ohjelmalle, jos on hyviä ideoita, niin lähetelkää ohjelmaa Dragon.fi. Julkaistaan ohjelmaa tuossa varmaan ensi viikon aikana. Tänään olen kuitenkin ennen kaikkea avaruussuuramiraali teille tämän ohjelman ajan. Jos twiittailette, niin tommonen eeppinen taistelu, hashtag, mutta eipä se nykyään varmaan Twitteriä kukaan käydä. Iltabileissä skumppaa. Onko sulla tuosta domainista myös toi typotettu versio? Typotettu? Joo, siellä on siirtofirma. Ah, totta, sitä ei ole. Se on jorm@maasiirtofirma.com postiosoite. Joo, nyt mun on hyvä huomio tässä vaiheessa, että esityksen rakenne on semmoinen, että tulen näyttämään erilaisia pointteja näissä kahdessa sarjasta, avaamaan niitä hieman auki. Sitten jokaisen pointin jälkeen te, rakas yleisö, pääsette osallistumaan, eli tehdään tämmöinen yksinkertainen räpylänostoäänestys aina siitä, että tämän kyseisen kohdan perusteella kumpi vaikuttaa paremmalta, Legend of Galactic Heroes vai Banner of the Stars. Eli tämmöistä kevyttä voimistelua tähän iltapäivän ratoksi. Meillä on tosiaan 10 kohtaa valittu tänne tarkastelun kohteiksi. Ne eivät suinkaan ole välttämättä mitään parhaita mahdollisia, mutta ne on jännimpiä mahdollisia. Eli jonkunlaista sisältöä näistäkin saadaan. Tosiaan viittausäännös toimii siis siten, että nostatte jonkin ulokkeen mielellään käden, tälläin selkeästi ylös. Sitten mä katson täältä summittaisesti, että kumpi on kerännyt enemmän ulokkeita, ja sitten merkkaan tänne taululle scoreboardiin, että miten meni. Näin niin kuin omasta mielestä. Mutta pidemmittä puhetta tarkemmin asiaan. Koska mä tosiaan oon tämmönen maisterismies, niin mä tykkään, että kun käytetään käsitteitä, niin ne on syytä määritellä aluksi ensin. Eli siis, koska ohjelmassa puhutaan eeppisistä avaruustaisteluista, niin voisi kysyä, että mitä siis on eeppisyys fiktiossa, animessa, avaruustaistelussa. Eeppisyys
Puhekielessä on tietysti sellainen adjektiivi, mitä viljellään aika kevyin perustein, että voidaan sanoa, että tämä on vittu epic shit ever ja epic thread ja whatever, mutta tätä oikeastihan eeppisyydellä on ihan määritelmä. Ja eeppisyys tarkoittaa eeposta, eli tämmöistä sankaritarinaa, niin kuin klassisena esimerkkinä Homeroksen Odysseia. Se on eeppistä sittiä, koska se on eepos. Eli eeppisessä tarinassa on sankari, joka suorittaa jotakin sankarillista missiota tai sankareita. Ja se ympäristö, missä sitä suoritetaan, niin tai maailma, niin yleensä kuvataan aika pitkää ajanjaksoa. Eli eeppinen tarina ei ole mikään semmoinen ihan hetken pläjäys, vaan sijoittuu yleensä pitkän ajankaaren ulottuviin. Ja pituus yleensä myöskin tarkoittaa tätä teosta, missä kuvataan, että eeppisille teoksille on laajasta se, että ne on aika usein sellaisia eeppisen pitkiä. Ja sitten on joku sota tai vaikeus sinne päällä yleensä aina, että animeissa tietysti aika monetkin arkiset asiat voi olla aika eeppisiä, niin kuin nyt vaikka joku kaupassa käynti tai kouluun meno tai kokeisiin lukeminen tai sille senpaille rakkauden tunnustaminen. Mutta niin kuin tällä oikein eeppisyyden määritelmän puitteissa ehkä nyt lähdetään siihen, että pitää olla tämmöinen oikeasti niin kuin maailman pelastamismissio tai maailman tuhoamismissio taustalla, että ihan mikä tahansa pikkuhomma ei voi olla eeppistä. Ja se, mikä on niin kuin animessa ehkä huomattavaa, niin eeppisyydessä on usein myös kertoja, mikä on tämmöinen tietysti laiska tarinaefekti, että jos ei jakseta sisäisesti kuvata maailmaa, niin on helppo pistää joku kertoja siihen alkuun kertomaan, että joko niin kuin puheellisesti tai sitten tuommoisen scrollaavan tekstin myötä, että mistä oikein on kysymys siinä. Se on tavallaan tietynlainen trope, että kun on tämmöinen kertoja siinä mukana, niin sillä haetaan sitä, että tämä on niin eeppisä sitti, että tässä on kertoja, tämmöinen tavallaan suuri taru, mitä tässä luodaan auki. Eli se tavallaan rakennetaan asiasta eeppisempää kuin mitä se ehkä muuten olisikaan. No nyt sitten, koska tämä esityskin on tietysti tarkoitus olla eeppinen, tai ohjelma, tai niin lukio-ohjelmalehdessä, näin mä oon luvannut teille, joten parasta ollakin. No, onneksi mä oon ulkoistanut tämän asian helposti. Eli eeppisyys tulee teistä jokaisesta itsestänne. Tämä eeppinen taistelu. Eli siinä kohtaa, kun täällä käydään esimerkkejä läpi, niin mä toivon, että teistä jokainen tavallaan päässään visualisoi ne itse, että miten nämä asiat niin kuin oikeasti mättää toisiaan vastaan ja saatte semmoisen tämän sisäisen taistelun, sen main conflict, saatte sen subjektiivisen eeppisyyden sieltä pihalle, niin se on se, mikä tekee tästä esityksestä eeppisyyden. Ja mun propellihattuni tietysti sen sivussa. Mutta mennään asiaan. Lyhyt esittely sarjoista tällä niin kuin tiivistelmänä. Eli Legend of Galactic Heroes, Ginga Eiyu Densetsu, perustuu Yoshiki Tanakan kirjasarjaan. Alkuperäiset kirjat tullut tuolla vanhoina hyvinä aikoina, eli 82-87. Siis ihan tekstikirjoja, kirjoja, novelleja, romaaneja. Ja niiden pohjalta sitten väännettiin animaatiosarjaa. Sitä tehtiinkin vaivaiset 110 jaksoa, mikä tosiaan sinällään on tämä yksi eeppisyyden määritelmä, että tämä pituus itsessään on aika kova. Että tämä anime kesti vuodesta 88 vuoteen 97. Että sen katsominen on semmoinen aika eeppinen rupeama, ja kun sen on suorittanut, niin voi itseäänkin tuntea siellä eeppiseksi sankareiksi ja lähteä uusiin haasteihin, eli niin kuin spin-off-oviin ja muihin, joita on sitten vielä isolla ja päälle. Mutta niihin en tässä kohtaa tarkemmin puhu, vaan puhutaan tästä pääsarjasta tässä esityksen kontekstissa. Tämän sarjan niin kuin avainidea on se, että kaukaisessa tulevaisuudessa ihmiset on asuttaneet koko linnunradan. Sotaisen historian jälkeen, tuolla noin 3500 vuoden tienoilla meidän ajanlaskua, eletään tämmöisessä maailmassa, jossa on galakteinen imperiumi, joka fanittaa hirveästi kaikkea germaanista. Eli ei välttämättä, ei nyt olla ihan oikeasti natseja, mutta vähän sinne päin. Että enemmänkin tavallaan preussi ja sitten siihen vähän sellaista pientä natsitwistiä päälle, niin sillä saadaan sen hyvä saksalainen, germaaninen, galaktinen imperiumi. No, imperiumilla tietysti pitää olla vastavoima, eli on tämmöinen kapinallisjoukko, vapaiden planeettojen liitto, jotka sitten on vähän sitä mieltä, että imperiumi on oikeasti aika paska, ja tapellaan niitä vastaan, ja tätä tappelua on jatkunut semmoiset 150 vuotta sitä kohtaa, kun tämä
varsinainen sarja alkaa. Ja sarjan sisältöhän on siis tällä tasolla kerrottuna se, että Imperiumi vastaan vapaiden planeettojen liitto taistellaan galaksin herruudesta, niin sanotusti. Mä otan nyt pieni videonäyte kanssa. Valitettavasti videonäytteitä on vain yksi per sarja, joten nyt imekkää kaikki, mitä saatte irti tästä seuraavasta minuutin klipistä, niin tämä varmasti tiivistää teille hyvin tämän 110 jakson sarjan sisällön, jos ette ole sitä vielä nähneet. Nämä on näitä vapaiden planeettojen allianssin tyyppejä, eli ne germaanipuolissa ei esiinny tällä klipillä lainkaan. いよいよ始まったな。 敵ミサイル軍接近、11時方向。 9時方向に踊りを射出せよ。 スパルタニアンの出撃要員。 Kuka tunnistaa taustamusiikin? Joo, sehän on tämä tunnettu artisti QWERTY siinä soittamassa, ei kun siis Dvorak. Tämä on ehkä semmoisessa huono klippi, koska tämä on ehkä paras avaruustaistelukohtaus, mitä sarjasta löytyy. Ne loput, noin 70 muuta vastaavaa, niin ne on sitten vähän kämäsempiä, mutta ei se mitään. Tässä nyt näyttää kuitenkin vähän tämän sarjan niin kuin ilmettä ja meininkiä. Eli tämähän se aika pitkälti on. Valtavat avaruuslaivastot kohtaa toisia ja sitten ammutaan tuommoisia tuikkusäteitä ja valopalloja ja toivotaan, että saadaan osumaan sinne toiseen osapuoleen. Sivustisesti myöskin puhutaan paljon, mutta mä en tässä avaa vielä tämän tarkemmin, koska siellä on tuossa 10 kohtaa vielä tulossa. Sen sijaan mennään tähän seuraavaan esimerkkiimme. Eli Crest of the Stars ja sitten sen jatko-osat Banner of the Stars, eli Seikainu Senki, perustuu niin ikään kirjoihin, eli Hiroyuki Moriokan light novelleja. Tämä on vähän tuorempaa settiä. Ensimmäinen kirja ilmestyi 96, mutta tarinahan on vielä vaiheessa. Se oli aika pitkä tauko, että nyt tuorein osa ilmestyi 2013. Tämä on vähän tämmöinen Japanin Game of Thrones, että faneja riittää, mutta tarina hinaa. Ja niin kuin nyt Game of Thronesin kohdalla, niin animekin vähän kärsi, siis ei Game of Thrones anime, vaan niin kuin tämä TV-versio. Siitä, että koska kirjasarja alkuperäinen on vielä hyvinkin vaiheessa, niin sitten ei voinut tehdä tätä TV-sarjaa hirveän paljon eteenpäin. Ja TV-sarja tehtiin muutenkin ehkä vähän niin kuin sellainen vaisusti niin sanotusti. Että, en tiedä muista, mutta minulle tuli tämän sarjan kanssa sellainen fiilis, että ei hitto, tämä kyllä varmaan se alkuperäiskirja on niin paljon kovempaa shittia kuin tämä anime. Kumpa sen saisi luettua? No ilmeisesti ei kovinaan muullakin oli tullut tämmöinen vastaava fiilis, koska Tokyo Pop manga julkaisija ainoana niiden tavallaan ei manga vaan niin kuin light novel tekstikirja julkaisuna julkaisi nimenomaan nämä Crest of the Starsin novellit tai siis kirjat myöskin englanniksi. No sitten tuli luettua ja sitten todettua, että ei tämä nyt kyllä kauheasti sen kummoisempi tässäkään muodossa. Mutta tällä on niin kuin hyvä konsepti kuitenkin kanssa. Eli tässäkin kaukaisessa tulevaisuudessa ihmiset ovat asuttaneet kuolinnurraan. Tässä on tämmöinen Abhien rotu, jotka on tämmöisiä geenimuunneltuja yksilöitä, jotka on aikanaan tehty tavallaan niin kuin biologisiksi roboteiksi ihmisille, palvelijoiksi, niin ne sitten kapinoivat ja lähtivät perustamaan omaa elämäänsä ja ovat sittemmin muuttuneet linnunradan voimakkaammaksi ryhmittymäksi ja kontrolloivat yksinoikeudella valonopeampaa matkustamista. Ja harjoittavat tämmöistä kohtuullisen militaristista ja ekspansionista politiikkaa, missä sitten nämä perusihmiset ei oikein arvosta ja pistävät vähän niin kuin hanttiin heille. Ja tosiaan näin niin kuin perusidealtaan tässä molemmissa sarjoissa on näköjään vastaava idea, että kaksi tämmöistä ryhmittymää, galaktinen imperiumi ja sitten niiden vastustavat joukot ottavat matsia ja
kun ollaan galaksin mittakaavassa, niin taistelu on tietysti aika suuri. Mutta toteutus on sitten aika erilaista näissä. Mulla on tästäkin nyt pieni videoklippi, joka jälleen on taas avaruustaistelua, koska siitähän tässä oli kyse. Se on vaan pieni osa näitä sarjoja, mutta katsotaanpa nyt tästä. Tässä klipillä puhutaan varonekia, mikä on tämän sarjan kuvitteellinen sisäinen kieli, joka muistuttaa hivenen japanilaisuutta, ei ole. Valitsin tarkoituksena tämmöiset klipit, missä molemmissa on tämmöistä kaoottista avaruussodan käyntitaistelua, koska sittenhän tässä oli kysymys suuria taisteluja ja niin kuin kovaa sittiä, mutta ne on tietysti vain pieni osa näitä sarjoja. Eli nyt sitten päästään todelliseen meidän omaan taisteluumme, joka siis tapahtuu siten, että seuraavaksi esittelen teille tietynlaisesta kulmasta näitä molempia sarjoja, ja sitten pyydän sen jälkeen tämmöistä räpylääänestystä. Ja tosiaan, älkää miettikö sarjaa kokonaisuutena, vaan miettikää juurikin sitä kohtaa, minkä mä oon niin kuin äsken, tai näkökulmaa, minkä mä oon kuvannut, ja pohtikaa sen pohjalta, että kumpi niin kuin näistä tuntuu kovemmalta. Ei ole väliä, oletteko nähnyt sarjaa vai ette, koska voitte niin kuin sillä fiilispohjalta, joko sen oman kokemuksen perusteella tai sen pohjalta, mitä tässä itse kerron, niin tehdä johtopäätöksenne. Eli taistelu alkakoon. Ensimmäisenä taistelukohtana on ideat ja teemat. Eli jos mietitään näiden sarjojen niin kuin high conceptia, eli se mikä, näin, niin kuin, tavallaan, mikä on sarjan hissipuhe, millä tämä niin kuin myydään tämä perusidea. Se ei ole se, mitä mä äsken kerroin siitä, että on tämä Linnunradan universumissa taistelu, vaan näillä kummallakin on vähän oman kulmansa. Eli Legend of Galactic Heroesin konsepti on, että meillä on tämmöinen loistokas, nousukas, uusi, nuori keisari, Reinhard von Lohengram tuolla kultaisessa hiuksissaan viitta hulmuten, joka on tämmöinen ilmiömäinen sotilasjohtaja, joka niin kuin, nousee todella nopeasti tällä galaktisessa imperiumissa tähtilaivastossa yhä korkeampiin asemiin ja saavuttaa tavallaan itselleen lisää valtaa ja vaikutusta, ja sitten hänestä tulee uusi keisari, ja sitten niin kun hän on niin ilmiömäinen, että hän pistää koko imperiumin uusiksi, ja yhtäkkiä nämä vanha galaktinen imperiumi, joka olikin se paska ja paha juttu, ei olekaan enää semmoinen, vaan uuden niin kun hyvän diktatuurin alla, se tuleekin semmoinen valtiomuoto, mikä vaikuttaisi paremmalta kuin tämä vastapuoli, vapaiden planeettojen demokraattinen liitto, jota tuossa edustaa heidän sotapäällikkönsä ja strateginen neronsa amiraali Yang Wenli. Mutta hän on vaan sotilas demokraattisen valtion palveluksessa, ja demokraattinen valtio on aika rappeutunut. Siellä on kaikki pahimmat niin kuin tämmöiset demokratian kliseet, eli korruptoituneet poliitikot ja kauheita kähmintä ja muuta vastaavaa, ja siellä on itse asiassa meininki ihan perseestä. Eli lähtökohtaisesti tämmöinen niin kuin hyvän johtajan diktatuuri vaikuttaa paremmalta kuin huono demokratia. Ja sitä sitten katsellaan 110 jakson avaruustaisteluiden ja pitkien puheiden verran, että onko näin. Se on Loghin määritelmä. No sitten Crest Cut Battle of the Starsin hissipuhe. On muuten aika pitkä hissimatka, hidas hissi. Melkein yhtä hidas kuin toisen peliustalan hissi. Crest of the Starsin. Mä nyt puhun näistä Crest of the Starsista, kun tarjotaan molempia. Siis perusidea on se, että tässä on tämmöinen
kasvutarina kautta nuoren pojan seikkailukertomus. Eli päähenkilö Lin Jinto saa yhtäkkiä, se on asunut semmoisella perusplaneetalla normi-ihmisenä koko ikänsä. Sitten yhtäkkiä se tulee Abhien laivasto, joka ilmoittaa, että nyt teidät liitetään Abhien suureen imperiumiin. Linin isä on planeetan presidentti, joka tekee tämmöisen diilin, että okei, säästäkää meidät, kunhan musta tulee sitten teidän aatelinen ja aatelisarvo periytyy. Joten sitten tämä nuori Jinto on sitten aatelisena ihmisenä näiden Abhien, eli näiden avaruushaltijoiden joukoissa. Ja sitten seikkailee siellä Abhien kruununperijätär prinsessa Lafielin kanssa. Haluan sen nimen väärin. Lafiel. Lafiel. Joo. Kiitos. Ei ole hiljainen, että liian kirjan pitäisi olla äänhänne, vaan siitä voisi väärin. No, tästähän on monia versioita, että on tämä niin kuin semivirallinen käännös, siis tämän fanikäännöksiä ja muuta vasta. Ei, se on siellä animessa, animessa on siellä käännöksiä. Joo. Anyway, tuon avaruusprinsessan kanssa. Ja tämä on oikeastaan aika perinteinen semmoinen niin kuin, nuoren pojan point of view, että tässä kuvataan aika pitkälti sitä, että miten niin kuin, tämmöinen ihmetys ja suuren maailman tuntu ja tämmöinen orastava romanssi tässä lähtee käyntiin. Että tämä ei ole niinkään niin kuin, suurista universumin kohtaloista tai niin kuin, poliittisten järjestelmien eroista, vaan tämä on enemmänkin tämmöinen yhden nuoren henkilön seikkailu- ja kasvutarina. Tämä on siis high concept näissä. Nyt äänestys. Ketkä ovat sitä mieltä tämän äskeisen perusteella? Legend of Galactic Heroes on kovempaa shittia. Käsi ylös. Joo. Ja ketkä ovat sitä mieltä, että Crest käyttö Battle of the Stars? Joo. Kyllä tämä näyttää aika selkeältä, eli noin 95% on sitä mieltä, että Legend of Galactic Heroes on ehkä kovempaa shittia. Pistetään sille siis piste. Mä myönnän, että mä saatan olla vähän puolueellinen näissä, mutta en ole ainoa. Että tämä kuitenkin olemman idea on musta ihan hauska vertailu näistä kahdesta sarjasta. Katsotaan, miten käy. Tästä tulee vielä monia kohtia. Joo, siinä oli taistelu. Ihmiset ja ihmissuhteet on seuraava tarkastelukohdamme, kulmamme. Päähenkilöt, kun ajatellaan sarjoissa, niin tässä seikkai Senkissä ja elikkä Crest kautta Battle of the Starsissa. Jos ajatellaan päähenkilöitä, niin tosiaan avaruusprinsessa on avaruusprinsessa. Se on aika tsundere-hahmo, semmoinen niin kuin alkuun hankalasti lähestyttävä, tavallaan vähän kaukaisena pidetty, koska se on niin suuressa arvossa olevaa. Jinto, joka on tämmöinen aika perus dude, ei tietenkään tajua sitä, vaan lähestyy häntä sillä hyvinkin tuttavallisesti, ja sitten koska he joutuvat monenlaisiin seikkailuihin, niin päästään tämmöisiin heidän kahden tämmöisiin läheiseen ystävyyssuhteeseen, mikä ei kuitenkaan etene yhtään mihinkään sarjan aikana. No sitten taas Loghissa on vain yksi päähenkilö, ja se on keisari Reinhard von Lohengram. Kaikki muut hahmot on sivuhenkilöitä, jopa niin kuin tämä Vapaiden planeettojen alleessin amiraali Yang Wenli. Tässä oikeastaan tämä kuva hyvin korostaa, että niin kuin, miten hahmot on tässä sarjassa suhteessa ja mikä on ne merkittävyys. Eli tämä on kaikki niin kuin, keisari Reinhardin unelman toteuttamista. Hänellä on unelma, että hän haluaa ottaa universumin haltuunsa ja valloittaa koko galaksia ja pistää korruptoituneet vanhat aateliset niin kuin, kuriin ja perustaa uuden imperiuminsa. Ja kyllähän tämän muidenkin hahmoja aika paljon nähdään, koska tämä on niin helvetin pitkä sarja. Eli siellä kyllä nähdään ei pelkästään näiden päähenkilöiden, vaan myöskin sitten monen muun amiraalin ja kapteenin ja kommodorin ja kersantin ja korporaalin ja kauppiaan ja papin ja piispan ja politiikon ja tieskeneen kulmasta tätä galaktisen sodan käyntiä. Eli tämän sarjan ehkä ongelma on se, että tässä on ihan sairaasti liikaa hahmoja. Mutta ne olennaiset hahmot tiivistyy tähän kuvaan, että tässä on se tavallaan pääidea näistä hahmoista. Keisari on aika valovoimainen hahmo, sitten ei pääse mihinkään. Ennen kuin äänestetään lisää, niin tarkastellaan vielä vähän tarkemmin hahmoja näissä. Eli, ei sitten mun informaationi väärä, eli äänestetään sittenkin. Eli
ketkä ovat sillä kannalla, että Legend of Galactic Heroesin hahmot näyttävät tässä kohtaa paremmilta? No, nyt ei ole ihan niin selkeää näköjään. Eli entäs sitten toinen puoli, Planet of the Stars? Mä suosittain vähän sellainen 50-60, eli pystytään tässä tuollain 50-60, joo. Pisteet. Ne pyöristyy molemmat yhteen muuten. Mut okei, katsotaan sit tarkemmin naiskuvaa näissä sarjoissa, koska siinä sitten rupeaa musta jo vähän eroa tuleenkin. Legend of Galactic Heroes. Sen naiset on tärkeitä hahmoja. Siinä on Ferrica Greenhill, josta nyt sen verran voisi spoilata, että se tosiaan sitten päätyy tämän amiraali Young Wenlin vaimoksi. Tosiaan se on alun perin hänen adjutanttinsa, luutnantti Greenhill, sitten hänestä tulee amiraalin vaimo. Sitten kaikki pohtii, että onkohan näillä käytössä se, että huudamusotilasarvoa kotioloissa. Mutta tosiaan, niin kun, joo, teennainen voileipä, se onkin ainoa asia, missä olen hyvä. No, se on sitten vähän aliarvioitu, koska hänestä myöhemmin tulee sitten demokraattinen johtaja koko vapaalle ihmiskunnalle, mutta kuitenkin se rooli jää aika pieneksi, että suurimman osan sarjasta hän on niin kuin vaan päähenkilön tämmöinen pyyteetön apuri. Ensiksi tosiaan adjutantti ja sitten saa myöhemmin ylennyksen vaimoksi. Että tämän kun, ja siis adjutantiksihan se päätyi jo sen takia, että niin kuin Young Wenli pelasti hänet silloin, kun hän oli nuori pikkutyttö. Eli se on niin kuin oikein sitten tämmöinen fanityttö. Pääsee lähemmästä ihailemansa senpaita, toivoo, että kumpa senpai huomaisi, Ja niin tapahtuu lopulta. Siihen päästään. Mutta en voi sanoa, että tämä olisi ihan kauhean niin kuin oma aloitteinen ja aktiivinen hahmo siinä mielessä. Ja toisaalta taas niin kuin mitään isoja vikojakaan ei muuten löydy kuitenkaan, että niin kuin täysin pyytettömästi pyhittää kuin elämänsä tämän rakastetun amiraalinsa palveluksiin monenlaisiin. No yhtään sen parempi ei ole sen vastapuolellakaan, niin keisari Lohengrammin adjutantti kautta myöhemmin vaimo on kanssa hyvinkin samanlainen hahmo, että tämmöinen kreivitär, joka sitten tulee hänen apurikseen ja on niin kuin pitkään kanssa sillä lailla, että teen vain tässä tehtävää, niin teen vain työtä, niin että keisari on niin kaukainen etäinen, että en minä voi mitään tunteita häntä kohtaan osoittaa, kunnes sitten tapahtuu asioita. Mutta niin kuin nämä kaksi hahmoa vastapuolella on niin saikeli yhdestä muodossa tehty, että katsokaa noita hiuksiakin, että tämmöiset kasarimullit molemmilla, että ero ei juuri huomaa. No onneksi Lokissa on sentään muidenkin naisia, eli meillä on nuori, olisiko se ollut 15-vuotias korporaali kautta alikersantti Katterossa kuin Kreutzer, joka on tämmöinen aika ärhäkkä hävittäjälentäjä pilotti, joka sitten ottaa hotsia tuohon yhteen nuorempaan mieshahmoon tuolla kanssa. Mutta tämäkin on lupaava hahmo, mutta sillä annetaan aika vähän hahmokehitysaikaa. Ja sekin oikeastaan, niin kun, sit kun se rupeaa vähän saamaan lisää aikaa ja omia sanoja, niin sekin on vaan se, että voi että, toi äskeinen Young Wenlin vaimo Frederica, että voi että kun ihailee sinua, että kumpa minustakin tulisi isona kuin sinä. Että ilmeisesti hänenkin tulevaisuus on se, että hänestä tulee tämmöinen voileipiä tekevä omistautuva vaimo. No, mitäs toisella puolella? Rescue the Man of the Starsissa tietysti heti lähtökohtaisesti, niin kuin tuossa äsken esittelin päähenkilöt, niin vaikka sen kuvataan aika paljon tämän Jinton näkökulmassa sitä meininkiä, niin kyllähän se todellinen vastakappale sitten on tämä avaruusprinsessa Laffy Air. Ehkä mä annan sen taas ennenkin päin honkia, niin saatte. Joo, Laffel. Joo. Se on niin kuin hyvin aktiivinen hahmo, hyvin omatoiminen, semmoinen, että hänelle ei tarvitse kauheasti sanoa, että mitä tehdään. Tavallaan voisi sanoa tietysti, että häneltä odotetaan sitä, koska hän on niin kuin, keisarin perillinen ja niin kuin, kruunun prinsessa. Niin, tietysti on odotuksia siitä, miten pitää toimia, ja niin hän toimiikin. Että kauheat paineet siitä, että pitää olla kovin ja paras kaikessa. Mutta hän myöskin pääosin suorittaa tai täyttää nämä odotukset. Mutta muutkinhan näissä hahmot tässä on aika hienoja. Tässä on mun oma suosikkini amiraali Spore, joka tosiaan
on helvetin kyllästynyt kaikkeen. Sitä ei kiinnosta mikään. Avaruustaistelut on tosi tylsiä juttuja. Kyllästyy helposti. Ei jaksa mitään tehdä. Viihdyttäkää vähän. Se on vähän niin kuin Haruhi, jos siitä olisi tehty avaruusamiraali. Mutta värikäs persoona, niin kuin Abhien mittapuullakin täys hullu. Sitten tietysti Abhien keisarinna, joka tosiaan mässä on hyvin tämmönen omaehtoinen hallitsija, ei kauheasti kumartele muita. No, nyt niin kuin naiskuvasta tämän perusteella. Mitkä ovat mielipiteet? Kummassa sarjassa on kovempia naisia? Legend of Galactic Heroes? Vai Banner of the Stars? Joo, joo. Tää oli ehkä aika selvä, selvä peli. Näin mä vähän odotinkin. Okei, onhan siellä Lokissa tiettyjä naishahmoja, mitkä koittaa vähän olla enemmänkin, mutta todellisuudessa se on kuitenkin miesten sarja. Mä en ole kysymyksiä, kun te kuitenkin korjaisitte mun virheenä, kun mä puhutan heinää täällä. No entäs sitten mieskuva näissä sarjoissa? Legend of Galactic Heroes on tietysti semmoinen sarja, jossa keisarin asema on yksinäinen. Keisari Reinhard tuossa nuorempana poikana, niin hänellä oli onnistuneen paras kaveri, Siegfried Kirchiais, joilla niin kun heillä on tämmöinen hyvin läheinen kaverisuhde. Että kyllähän nyt varmaan itse kullakin on ollut se paras kaveri joskus, mutta se, että kuinka läheinen se suhde sitten on, niin pistää miettiin sitten, että keisari ainakin niin kun tässä sarjan alkuvaiheessa oli vähän sillä meiningillä, että häntä ei oikeastaan naiset kiinnosta, mutta onneksi on toi Kirchiais. Sitten myöhemmin pohditaan aina, että ai että kun Kirchiaisen viisaus on semmoinen asia, mitä universumissa eniten kaivataan, koska se vain pitää keisarin kurissa. Kukaan muu ei voi häntä lähestyä samalla tavalla. Mutta eihän sitä mihinkään pääse, että Legend of Galactic Heroes on miesten sarja. Sen miehet on tekemässä asioita. Miehet sotii, miehet puhuu politiikkaa, miehet tekee politiikkaa. Miehet konttaa keskenään, miehet juo viinaa yhdessä, miehet ratsastaa yhdessä hevosilla, miehet pelastaa toisiaan, miehet tappaa toisiaan hyvinkin verisesti. Miehet tässä on pääosassa, siitä ei kyllä tässä sarjassa olettavasti pääse mihinkään. Mieskuva on toki avattu sitten hyvinkin monella tavalla, että on niin kuin monenlaista miestä, että on sellaista raudanlujaa despoottia, on kovaa juonittelijaa, on semmoista vähän ujompaa ja herkempää poikkaa siellä joukossa, mutta niin kuin aika laidasta laittaa näitä, että paljon enemmän kuin naiskuvaa siis. No, mitäs toisella puolella sitten? Täällä Legend of Galactic Heroesin vastaparin, eli Crystal Starsin maailmassa, Abhien miehet on kaikki tämmöisiä aika bishoneja. Tähän on tietysti hyvä syy, koska ne on niin kuin geneettisen manipulaation tuloksia, niin tietysti siinä on pyritty perfektoimaan nämä miespuoliset hahmot juurikin sellaisiksi, mikä Abhien kautta heidän luojensa näkökulmassa se miehekäymän miehen prototyyppi pitää olla. Eli tämmöinen androgyyni, kaunis poika, pitkä tukka, haltijahippi. Miehet ei ehkä kauhean, niin kuin, siis Abhi-miehet, sellaisia kauhean perinteisiä maskuliinisia traitteja osoita, vaan ne on enemmän vähän semmoisia neitimäisiä, niin kuin jääkiekkoilijasta sanotaan. Mutta onneksi meillä on kuitenkin perinteiset perusihmiset siellä, nämä geneettisesti aidot yksilöt, jotka sitten pystyvät olemaan vähän enemmän varioituja. Eli meillä on tämä päähenkilö Chinto, joka on semmoinen aika ujo poika. Se on kohtelias, hiljainen, hyväköydöksinen, ei tee juuri virheitä missään. Ainakaan mitään kauhean vakavia juttuja, vaan se on semmoinen niin täydellinen kiiltokuva poika. No sitten sen vastakappaleena on vanhempi konemestari Samson, joka on semmoinen kokeneempi äijä, joka tykkää juoda kaljaa ja katsella naisten perseitä. Ja sitten siinä sivussa jakaa tämmöistä miehestä elämän viisauttaan Chintollekin tarvittaessa, että siihen tyyliin, että me nyt kuule lohduttaa sitä tyttöä, kun sillä on paha olo, niin sit saat ehkä myöhemmin jotain kivaa. No, mieshahmot sarjoissa. Legend of Galactic Heroesin miehet. Joo. Crystal Starsin miehet. Joo.
Noiden on naisten sarja, tänne on miesten sarja. Näinhän tämä menee, että meillä on vain kaksi sukupuolta olemassa maailmassa. Ja hyvä, että nämä asiat on jaettu tällainen selkeästi. Että... No, nyt kun päästiin nämä ihmisoit ja ihmissuhteet läpi, niin siirrytään eteenpäin pohtimaan politiikkaa sarjoissa. Politiikka onkin ihan hauska aihe näissä. Jos otetaan vaihteessa ensiksi tämä Of the Starsin maailma, niin täällähän politiikka nyt lähtee siitä, että tämä Abhien imperiumi, se on oikeasti se tavallaan se hyvisporukka, koska se on niinku tämä, missä päähenkilö on, ja joiden puolella se on, ja jonka näkökulmasta me tätä sarjaa seurataan. Mutta kun tämä rupeaa vähän miettimään tarkemmin, niin tämä Abhien politiikka on aika mielenkiintoista. He ovat ottaneet monopoliin tosiaan tähän valonopeampaan matkustamiseen, ja ovat sitä mieltä, että parempi, että me tälläin geneettisesti korkeampina olentoina pidämme huolta siitä, että galaktissa matkustetaan valonopeammin vain meidän ehdoilla. Te muut planeetat, te alikehittyneet normi-ihmiset, tervetuloa meidän imperiumiin, mutta me valvomme sitten tätä sääntöjä ja me hoidamme sen, että miten homma toimii. Että niin kauan kuin te ette itse tee mitään valonopeampia matkustusjuttuja, niin tervetuloa meidän joukkoon ja voitte palvella meidän sotajoukoissa, että näin. No tästä luonnollisesti nämä normi-ihmiset ei oikein tykkää, kun ne on vähän sitä mieltä, että tämä on vähän tämmöistä niin kuin sanelevaa ja ylhäälläpäin annettua byrokraattista politiikkaa. Eli tosiaan nämä perusihmiset on sitä mieltä, että tommosia niin kuin keskusjohdon juttuja ei kuunnella, vaan olisi parempi, että oltaisiin niin kuin ihan itsenäisiä tyyppejä ja näyttäisi noille, että haissakaa pitkät. Joten tosiaan normi-ihmiset on sitä vähän sillä kannalla, että parempi, että me oikeastaan saadaan sitten päättämään omista asioista. Ja sen lisäksi nuo abhits, kun ne on tommosia geneettisesti manipuloituja olentoja, niin eihän niitä voi edes ihmisenä pitää, vaan ne on itse asiassa tommosia ali-ihmisrobotteja, joilla ei ole edes valtaa, niin kuin omaa tahtoa nousta sillai kapinoimaan mitään vastaan, joten ei niistä tarvitse sillai välittää, että ne on vain ongelma, josta pitää päästä eroon. Tämän maailmanpolitiikkaa olisi ollut mielenkiintoista nähdä paljon syvemmänkin, mutta se ei sarjassa ihan hirveän paljon lopulta avata. Ei ainakaan ollenkaan niin paljon kuin Legend of Galactic Heroesissa, jossa sitten taas on hyvinkin paljon pohdintaa tästä, että kumpi lopulta on parempi. Tämmöinen hyvä diktatuuri, jossa on tämmöinen hyvää tarkoittava diktaattori sanomassa, että näin nämä asiat hoituu, ei diskuteerata turhia, vaan näin tehdään jutut, vai sitten tämmöinen demokraattinen valtio, jossa niin kuin kaikilla on oikeus päättää jutuista, mutta homma nyt sitten lähtee vähän korruptoituun ja toimii niin kuin ei toimikaan. Eli tämä on oikeastaan aika keskeinen asia siinä sarjassa. Ja sitten taas tämä suhtautuminen tähän valtiomuotoon ja valtion johtoon näillä valtion kansalaisilla. Eli jonkun verran nähdään sitä, että porukkaa loikkaa puolin toisin, kun ollaan sitä mieltä, että toisaalla on parempi meininki. Mutta päähenkilöt itsessään on tietysti sellainen tiukan fanaattisenkin jopa uskollisia sille omalle aatteelleen. Varsinkin nämä Vapaiden planeettojen liidon demokraatit, jotka tosiaan sitten kun niiden muu demokraattinen alue on lähes täysin valotettu imperiumin alle, niin he silti omalla viimeisellä avaruusasemallaan pitävät viimeisen miljoonan hengen voimin demokratiaa yllä ja laulavat siellä vapauden kellon kansallislaulua ylpeinä ja kunnioittavat demokratian aatetta. He eivät alistu, vaan he pitävät tämän aatteen hengissä. Tähän liittyen sitten tietysti otetaan tässä politiikkaa ihan alakohtana tämmöinen maahanmuuttopolitiikka näillä, tai tämmöinen muukalaispolitiikka ehkäpä, eli niin sanotusti natseilu. Legend of Galactic Heroesissa tämän koko Vapaiden planeettojen liiton lähtökohta on se, että kun tosiaan tämä germaaninen imperiumi pistettiin pystyyn, niin siellä sitten kaikkea Saksan hyviä periaatteita vaalien päätettiin, että oikeastaan niin tuommoiset ei niin arjalaiset tyypit ja muutenkin niin toisenäyttelijät ja vammaiset ja muut, niin ne voitaisiin oikeastaan pitää tuommoiselle työleireille tai ehkä telottaa saman tien, molempi parempi. No yllättäen nämä sinne joutuneet eivät sitten hommasta oikein tykänneet, vaan sitten lopulta joukko sieltä pakeni ja perusti tämän Vapaiden planeettojen liiton, jossa sitten tosiaan kaikki kukat saavat kukkia ja siellä on sitten myöskin sarjan hienoja näitä
eri etnisiä vähemmistöjä edustavia, tai sen kohtaa ehkä ei niinkään vähemmistöjä, vaan eri etnisiä ryhmiä edustavia tahoja, kun taas tämä imperiumi on tällainen puhtaan valkoisen germaaninen. Tämä on niin, niin alleviivaavaa kuin olla jo voi. Mutta tosiaan tuolla Seikankin puolella on vähän sama meininki, että niin abhit tosiaan, ne on geneettisesti ylivertaisia normi-ihmisiä verrattuna, ainakin jos avaruudessa ollaan. Abhit lisääntyy eri tavoin kuin me. Heidän seksuaaliset halunsa ovat erilaisia. Siellä jälkikasvu muokataan geneettisesti sellaiseksi, että niistä tulee oikeasti niinku ihan hyviä tyyppejä. Ei tule mitään vammaisia tai muita vastaavia, vaan sopivat sitten tähän abhien avaruuselämään ja saavat tämmöiset siniset hiukset ja tarvittaessa jopa suiput korvat, jos on sopivaan hallitsijasukuun kuluvaa. Eli abhit on sitä mieltä, että niinku on ihan ok, että me tehdään meistä parempia. Ja tietysti, koska se on heidän pointtinsa, niin sitten katsoo normi-ihmisiä vähän sillä lailla, että onko se nyt järkeä, että te hyväksyt tommosia sairaita ja rampuja tuo teidän joukossa. Että eikö nyt olisi parempi, että kaikki ihmiset tällainen geenimanipuloitaisiin ja korjattaisiin paremmiksi heti kättelyssä. Tämä on näkö, Jukka kahtiaiko tässä, koska tämä kaikenlainen geenimanipulaatio ja jopa hiusten värjääminen on niin kuin sitten näiden normi-ihmisten joukossa kielletty syvästi, koska se on sitten taas tämmöistä puuttumista siihen, mikä on luonnollista ja oikeaa. No, tämän poliittisen katsauksen pohjalta. Second of Galactic Heroes. Onko paremmat politiikat? No, nyt on vähän Slide 50, joo. No entäpä sitten Banner of the Stars maailma? Joo. Kyllä vlogi ehkä meni vähän voitolle tässä tällä. Sitä nyt tommonen kärpäsen paska, niin ei me ihan pisteen hukkaan. Alright, no nyt kun käsittelemme politiikan, niin siirrytään tähän seuraavaan helppoon aiheeseen, eli uskontoon. Luonnollisesti, kun eletään tulevaisuuden koko linnunrataa kattavassa maailmassa, niin onhan se uskontokin nyt jossakin roolissa. Mutta se, miten uskontoissa kuvataan, on hyvä kysymys. Lokissa uskonto on paha. On tämmöinen maakultti, jotka haluaa niin kun palata maahan. Ja se on selkeästi taustalla ehkä tämmöinen japanlaisten kulttimeininki, että se missä meillä Suomessa nyt niin ei ole kauhean fanaattisia kultteja, niin tämmöiset tietynlaiset uskonnolliset ryhmät, joita Suomessakin tunnetaan, niin ne on aika lieviä vielä verrattuna näihin japanilaisten äärikultteihin. Että japanilaisilla on kokemusta tästä Armstrongista, joka teki sariinikaasuiskut sinne Tokion metroon, niin se on ehkä pahimmasta päästä, mutta siellä on oikeasti monikin tämmöisiä kultteja, mitkä aivopesee ihmisiä aika vauhdilla mukaan. Joten maakultti, jonka ideologia on siis se, että pitää täältä universumin syvyyksistä palata sinne ihmiskunnan alkukotiin maahan, joka siis on sarjassa kyllä olemassa, mutta kaikkien satojen vuosien, tuhansien vuosien sotien jälkeen maasta on aika paska paikka, että siellä asuu vaan semmoinen 10 miljoonaa ihmistä ja ei sen oikein kukaan halua mennä, mutta maakultti on se mieltä, että sinne pitäisi mennä ja oikeastaan voitaisiin romuttaa nämä muut instituutiot universumissa ja ottaa itse valta. Eli uskonto itsessään ei välttämättä ole paha, mutta uskonnon avulla edustetaan tämän sarjan niin kuin absoluuttista pahuutta. Että nämä maakulliset on ne todelliset pahikset siellä kaiken takana. Tämä ei sellainen spoilaa mitään, koska tämä tulee selväksi sarjassa hyvin varhaisessa vaiheessa. Muuta uskontoa sitten. Tuolla Vapaiden planeettojen liiton puolella ei kauheasti korosteta mitään niin kuin uskonnollisia juttuja, mutta koska se on tämmöinen vapaa mesta, missä kaikki on vapaita tekee, mitä tekee, niin kyllähän sielläkin on sitten varmasti kaikenlaisia uskontoja edustettuna. Ja ne toimii siellä sitten, miten toimii, kunhan nyt ei haittaa päivittäistä sotilasmeininkielämää siellä avaruusaluksella tai muuten arjessa. No, imperiumilla sitten on tämmöisiä hienoja germaanisviikinkisiä ihanteita, että puhutaan Valhallaan menosta ja palvotaan Odinia sillä ainakin puheissa, mutta tämä tuntuu ehkä enemmän semmoiselta seremoniaaliselta kulttuurilta kuin todelliselta niin kuin uskonnon harjoittamiselta. No sitten taas toisella puolella abhithän on täysiä ateisteja luonnollisesti, koska ne on saavuttanut tämmöisen korkeimman tason ja tietoisuuden, missä niin kuin on todettu, että koska he itse kontrolloivat niin kuin tavallaan heidän omaa luomistaan, niin ei ole mitään tarvetta millekään korkeimmille luojille, vaikka abhithän siis ovat ihmisten luomia alun perin. No näillä perusihmisten planeetoilla sitten on kaikenlaisia omia paikallisia uskontojaan ja niihin liittyviä käytäntöjä.
ehkä mielenkiintoisin on tuossa ekassa sarjassa nähty paneetta, jossa paikallisiin hautausrituaaleihin kuuluu se, että arkut ammutaan raketilla avaruuteen. On muuten varmaan aika edullista touhua siihen, että hautajaiset maksaa sellaiset 10 miljoonaa, että toivottavasti ei ole varkkaiden kuin kuolette. Mutta heistä voisi oikeastaan sanoa, että ei ole mitään muuta uskontoa kuin ehkä kissat, kun kissat on kivoja, ja niin nähdään se vähän sen sivussa. Eli ei ole. No, kummassa sarjassa on kovemmat uskonnot? Legend of Galactic Heroes. Kyllä, mikään ei voida vanhaa kun on pahaa kulttia. Vai Abhien kissat? No, kissatkin on kivoja, mutta ketään nyt aika selkeä juttu oli. Selvä. No, nyt kun olin täällä KD:n teemoissa ja politiikan linjoilla, niin mennään seuraavaksi alkoholiin. No, niin kuin nyt ehkä sarjan nähneen tietää, niin Legend of Galactic Heroesista ei voi puhua ilman näitä Young Wenlin alkoholikommentteja. Admiral Young on ehkä sellainen, hänen kuvataan sellainen vähän niin kuin tämmöisenä, ehkä vähän löysästi ottavana hahmona, joka vaikka onkin strategisesti ja taktisesti nero, niin ottaa sitten nämä päivittäiset asiat vähän sellainen löysästi, että istuskelee pöydällä jalat ristissä ja aika usein dokaa viinilasi kädessä ja välillä vähän muutakin kädessään. Siellä on kyllä jatkuvasti jotain maljaa nostamassa. No Imperiumin puolellahan myöskin ollaan sillä, että koska ollaan suuria seremoniallisia amiraaleja, niin kohotellaan maljaa milloin millekin asialle. Reinhard rikkoo vähintään yhden champagnelasin per episodi sillä heittämällä sen enemmän tai vähän paskaksi lattiaan. Siellä kyllä prostia ajettu niin ihanalla japani aksentilla, mutta huudetaan kyllä moneenkin kertaan. Ja sitten nämä pari muuta Reinhardin alaisena olevaa amiraalia, Royensaali ja Müller, niin ne tykkää kanssa ottaa sellainen kuppia keskenään aika useinkin, koska ne on parhaita kavereita. Mittermeier, anteeksi. Nyt oli aiheellinen korjaus. Kyllä se Müllerkin varmaan jossain kohtaa sieltä ei vetää. Ja niin kuin sarja itsessään, niin eihän tätä voi katsoa sillä ilman, että olisi koko ajan jotain kädessä. Mä katsoin sitä varmaan puolet kännissä, enkä muista sen näkisi. No, Loukistosta taas, niin kuin tämä sanoinkin aikaisemmin, on meillä tämä vanhempi konemestari Samson, joka tosiaan edustaa tämmöistä vähän ehkä leipitnyttä upseeria, joka tykkää kyllä sillä lailla ottaa rennosti tarvittaessa, koska hän on niin kuin lähtökohtaisesti mennyt sotilasurallaan läpi sillä miehistöstä upseeriksi, niin hän on tällainen maanläheinen mies ja tykkää tämmöisistä yksinkertaisista asioista, kun ei juoda kaljaa ja katsella perseitä. Niin, hän edustaa sitten tätä juomapuolta tässä, mutta selkeästi kyllä siihen muutkin dokaa, koska niin kuin näillä Abhien avaruusaluksilla ja avaruusasemilla on tämmöiset kätevät kaljarobotit valmiina, että voi vaan painaa nappia, että tulee robotti ja saa tuopin. Ai ette, kilpais. No, nyt niin kuin taas on aika äänestää. Kumpi tuo enemmän veden kielelle, Legend of Galactic Heroes vai Crescent Stars, Countdown of the Stars? Joo, voin mennä muutamia toisen ajattelijoita, mutta näin mä vähän arvelinkin. Ei kai siinä. Nämä on tämmöisiä tärkeitä pointteja näissä. Sitten kun mietitään, että kummassa sarjassa lopulta on tavallaan omaperäisempi, että kummassa niin kuin on keksitty oikeasti autenttisempaa ideaa tähän universumin herruuden käsittelyyn. No, jos ajatellaan niin kuin todotukselta, niin Log, mitä se sitten lopulta on? Se on se, niin kuin siellä puhutaan. Sitten vähän välissä avaruustaistellaan tavoilla, joihin palaan myöhemmin. Mutta se, mitä tästä jää aika usein mieleen, on se, että siellä, heittä kun ne vaan puhuu. Ja ne kaikki puhuu, ne hahmot, joita on 100 miljoonaa. Käsillä, jos kukaan muistaa kaikkien ruudulla olevien nimet tästä heti kättelyssä. No niin minä vähän arvelinkin. Näin on kuitenkin vielä semmoisia semitärkeitä hahmoja tässä sarjassa, että sitten kun ne
300 muuta hahmoa, jotka esitellään nimeltä kuitenkin, mutta mitkä sitten kuolee tämän saman jakson aikana, niin ihan hyvä, että pääsitte ääneen hahmot. Hyvä, että rakennettiin persoona. Se on tärkeää muistaa tehdä sitä, kun se kuolettiin jakson lopussa. Eli tämän sarjan pituus ja tavallaan viehättävyys tulee tosiaan se suuresta hahmokaartista, mutta toisaalta se on myöskin helvetin puuduttavaa, koska tosiaan tulee sitä pullaa. Sitä vaan hahmoja tulee ja puhetta tulee ja se toistaa itseensä. Että välillä herää vähän mieleen, että olisiko tätä universumia voinut kuvata vähän muullakin tavalla kuin se jatkuvalla puhumisella. Mutta tämä on pitkä sarja, että sillä kun sen katsoo niin kuin tuollain maratonaamalla, niin se rupeaa tosiaan tuleen korvista. Että ehkä se olisi parempi katsoa sillä jakso per viikko, niin kuin Game of Thrones henkisesti, niin se olisi niin paha. No sitten taas Legend of Galactic Heroes. No siinähän puhutaan vähintään yhtä paljon, ellei vielä enemmänkin. Siis niin kun, tämä sarja, se näyttää aluksi siltä, että se olisi vähän niin kuin Star Trekkiä, että on niin kuin tämmöinen avaruuslaiva, jossa ollaan komentosillalla ja on niin kuin tämmöinen perus setuppi tästä. Näyttää, että se olisi niin kuin Star Trekkiä, mutta se on tommosia nättejä sinihiuksisia haltioita, ja sitten koska se on anime, niin se on lähtökohtaisesti aina parempaa kuin joku länkkärivihde. Mutta kun ei, kun ne vaan puhuu, niin kun, ei sitten hyvä, kun tämä sai hyvällä tavalla dialogilta, vähän niin kuin jossakin noista Tarantinon leffoissa, missä niinku tulee semmoinen kohtaus, että tyyppi rupeaa vaan puhuu ja se juttu jatkuu. Ja sitten ajattelee, että tässä niinku joku punchline tai että kohta niinku tapahtuu jotain tosi yllättävää. Mutta kun ei, mikä tahansa arkinen dialogi asia, niin sitä vatvotaan niinku 1001 lainia, että puhuvat päät vaan niin kelättää siinä. Ja tosiaan tämä oli se syymirkeä, mä kuvittelin, että olisi varmaan parempi kirjana, että siinä niinku kirjassa ehkä pääsee oikeuteen enemmän pitkät dialogit. Mutta ei, kun sielläkin vaan puhutaan. Eli avaruudessa linnunradan taistelu, linnunradan herruus, tarkoittaa lähinnä se, että puhutaan paljon. No, puhumisesta tuli myös mieleen, että kielet. Grayscale Band of the Starsissa kirjailija päätti tehdä niin sanotusti tolkkienit, eli keksiä oman kielen näille tyypeille, koska sehän luo sitä maailmaa paljon syvemmäs, kun niillä on oma kieli. No, kieli perustuu semmoiseen muinaisjapaniin. Siinä on jonkunlainen niin kuin ihan kielioppi ja sanasto olemassa. Mutta ei se nyt ihan mitään klingonia ole, ettei sitä voi ihan niin täysin puhua. Ja siinä on myöskin tiettyjä jännyksiä, kuten se, että sitä äännetään sit taas ehkä enemmän ranskan kautta, mutta se taas se merkistö perustuu länsimaisiin merkkeihin ja se ei ole niinku lingvistisesti kauhean looginen suhteessa siihen, mitä se kieltä puhutaan. Ja niinku pidemmän päälle se vaan rupeaa ärsyttämään sellainen hirveästi, että oliko se nyt pakko runkea se oma kieli tähän, kun ei se tuo hirveästi lisäarvoa siihen. Että niinku joku, siis kielitekoisista kielistä. Meillä on Tolkienin haltijakielet. Tolkien oli niin kuitenkin kielittäjä, niin lingvistiikan professori. Ja sitten meillä on klingoni, joka on niin oikeasti vuosien varrella hioutunut hyväksi. Hyvät kuningat, esitänät alkaa Metsähallissa kello 19. Tervetuloa osallistumaan. Kiitoksia. Mutta joo. No, Lokiassa lähtökohtaisesti niin kun ilmeisesti tämä imperiumi puhuu jonkunlaista 3500-luvun saksaa, koska siellä välillä heitellään semmoisia randomeita irtolauseita saksaksi, kuten että Sieg Kaiser ja muita vastaavia. Ja ilmeisesti taas tämä vapaa-planeettojen liitto puhuu jonkunlaista tulevaisuuden englantia, koska ainakin heidän kansallislaulunsa sitten siellä myöhässä vaiheessa on sellaista oikein hienoa englantia, se on ehkä vähän omituista verrattuna siihen, mitä nykypäivän englanti on, mutta se ehkä selittyy sillä, että ollaan vuodessa 3500. Eli tässä ei ole niin kuin suoraan keksitty mitään uusia kieliä, vaan on menty näillä. Mä pohdin, että mulla ei ole esimerkkiä tästä hienosta englannin äänemyksestä tuossa, koska se olisi varmasti muuttanut teidän näkemystänne sarjasta, mutta no joo. No, nyt kielijutut ja omaperäisyys muutenkin. Kummassa on niin kuin hienompi lähtökohtainen todennus uusille ja omaperäisille ideoille Legend of Galactic Heroesissa vai Quest of the Starsissa? Joo, tää oli aika yllättävä jako, mutta ei kai sille. Pistetään piste tälläkin puolella vaihteeksi. Eli nyt niinku sinihiukset hipit vei voiton. No eeppiset taistelut, koska niistähän tää on niinku all about. Tietysti asian pihvi. Eli ihan sama
minkälainen tämä niin kuin universumi muuten on, että kuinka monta miljardia ihmisiä siellä elää ja minkälaisia tarinoita siihen liittyy ihmisten päivittäisessä elämässä. Kaikki voidaan redusoida siihen, että on vaan valtavia avaruustaisteluita, mistä voi sitten niin kuin nörttiasiat munapyssyssä katsoa, että ai kun on hienoa, kun avaruusalukset mättää toisiaan ja näin, niin sehän tämän kaiken pihvi lopulta on, että unohdetaan ne kaikki poliittiset, ideologiset, uskonnolliset, alkoholistiset jutut siellä taustalla ja palataan siihen ytimeen, eli eeppisiin avaruustaisteluihin. Miten niitä kuvataan sarjoissa? No, vlog. Sehän on pitkälti tätä, että siellä on niin tämmöisiä geometrisiä objekteja, mitkä menee kartalla, joka on esimerkiksi 2D-kartta. On tätä. Sitten leikkaus siihen, että komentosillalla upseri on sillä, että ai hitto, nyt ne kertoo sen taktisen liikkeen, mutta ne ei tiedäkään, että me tehdään tämmöinen taktinen liike. Liikkaus siihen, että avaruusalukset menee semmoisena hyvinkin staattisena animaationa ja sitten ampuu piu lasereita sinne. Ja sitten taas tulee tämmöinen vähän muuttunut geometrisen objektien näkymä, jossa nähdään, miten tämä amiraalin nerokkuus on muuttanut täysin taistelun suunnan, kun hän keksikin, että mennään tämmöiseen vihollislaivaston ympäröivään muodostelmaan. Ja niin kun, ehkä kaikkein omituisen tässä on se, että tämä universumi on yllättävän ahdas. Eli jostakin kumman syystä siellä aina ajatellaan taistelemaan sellaisissa paikoissa, missä on jotain ihme rajoitteita, että ollaan niin sellaisessa kapeassa paikassa, missä ei pääse niin vapaasti liikkuun sivulle päin. Saati sitten ylös tai alas. Mä en tiedä teistä, mutta mä oon vähän ymmärtänyt, että avaruus olisi vähän niin kolmiulotteinen vähintään, ehkä enemmänkin. No, juu, nimenomaan. Yhden ainoan kerran saakeli siellä yllättävää, niin kuin, yllättävää niin kuin sotilasnerokkuutta keksitään, että ei hitto, voisikin hyökätä vaihteeksi vihollisen kimppuun sillä alakautta kiepaten. Saattaa olla yläkauttakin ihan varma, mutta kuitenkin sillä että keksitään, että ai niin, meillä on se kolmas kilottavuus tässä maailmassa olemassa. Mutta niin kuin, en mä tiedä, mun mielestä ainakin tämän sarjan nämä avaruustaistelut niin on ihan bullshittiä, että niin kuin, ei näissä ole mitään oikeastaan strategista neroutta, vaan ne on vaan sitä, että kuvataan aina, että niin kuin kolmiot vastaan puoliympyrät tai neliöt, ja sitten jummankumman puolin amiraali tekee tämmöisen nerokkaan tempun, sitten objektit muuttuu ja sitten ollaankin taistelu voitettu. Se on niin kuin tämän sarjan se eeppinen avaruustaistelu, että hitto, kolmiot vastaan neliöt. Muodostakaa äkkiä puoliympyrä, se muuttaa kaiken. No niin, on tässä kuitenkin hienoa ideaa, siis mahdollisuuksia on monenlaisiin juttuihin. Tässä on tämmöinen eeppinen taistelujuttu, että on tämmöisiä avaruusasemia, jotka on niinku käynnissä Star Wars Death Starista mallinnettuja, tämmöisiä kokonaisia pikkuplaneettoja. Miettikää, kuinka eeppistä olisi, jos niinku Death Star ottaisi matsia toisen Death Starin kanssa. No se tässä nähdään, mutta siihen se sitten vähän niinku jääkin. Että hienoja ideoita on niinku kymmenien tuhansien alusten avaruuslaivastoja, mitkä sotii keskenään toisiaan vastaan. Ja se kaikki redusoituu semmoisessa hyvinkin niinku itsensä toistavaksi taisteluksi, missä kuvataan lähinnä vaan näitä taktisia näkymiä ja amiraalien pohdintoja. Ja sit välissä on täysin niinku tässä maailmassa täysin hyödyttömiä hävittäjätaisteluitakin, jotka niinku on vaan tehty siksi, että hävittäjätaistelu on kuuleja, niin ne pitää saada mukaan siihen. Mä en jos lähde niinku analysoimaan sitä tämän maailman avaruusalusten skifiteknologian niinku kovuutta, koska se on niinku about yhtä kova kuin... No joo. Eli tämän sarjan pihvi on ehkä jossain muualla kuin avaruusalusten realistisessa kuvauksessa. No, mitäs toisella puolella sitten? Tästä kautta Burn of the Starsissa on niinku yritetty. Siellä on teknobabbleja ja tämmöistä niinku skififiktio aika paljon enemmänkin taustalla. Eli täällä niinku maailma on vähän ehkä Babylon 5:stä muistuttaa tämmöistä niinku, rinnakkaisuniversumia, missä pystytään liikkuun valoa nopeammin, mikä on niinku planar space, eli kirjaimellisesti 2D-avaruus, missä käydään osa taisteluista. Ja siellä voidaan tosiaan sitten hyppiä galaksissa sillai nopeasti paikassa toiseen tämmöisten reikien, eli sordien kautta. Ja se tuo vähän niin kuin oman taktisen efektiinsä siihen, että ne taisteluita käydään ja tavallaan se, että niin kuin, taistelun eturintama ei ole koskaan missään kaukana, vaan se voi yhtäkkiä tuo hyvinkin lähelle. Ja sen mielessä niin kuin linnunrata on yllättävän pieni paikka, koska siellä voidaan hyppiä nopeasti sinne sun tänne. Mutta sitten huolimatta niissä taistelut on sitten kanssa semmosia, että laavoja tulee,
lähestytään toisiaan, sit ammutaan hirveästi ohjuksia, sit koitetaan vähän väistellä niitä, ammutaan lisää ohjuksia, sit aluksia tuhoutuu puoli ja toisin. Et niin kun, se taistelu on lopulta ehkä aika semmoista itsensä toistavaa myöskin, ja keskittyy kans lähinnä siihen, että kuvataan komentosillalla, miten nyt se miehistys ja sitten reagoi mihinkäkin tilanteeseen, semmoiseen perus trekki komentosinta meininkin henkeen. Että jos olette pelannut tämmöistä hienoa peliä kuin Artemis avaruustaistelusimulaattori, se on semmoinen peli, missä useampi pelaaja voi tavallaan larpata kautta pelata tietokoneella, niin kun, että ne on avaruusaluksen komentosillalla, niin se on ehkä aika lailla sitä, mitä nämä taistelut tässäkin on. Miinus ehkä nämä hypyt tuonne planaariavaruuteen. No, mielelläni näyttäisin näistä videoa, mutta videot tuli nähtyä tuossa alussa jo, joten tämän perusteella mielipiteitä. Kummassa on kovemmat avaruustaistelut? Legend of Galactic Heroes vai Crest kautta Band of the Stars? Joo. Sinnehän ne pisteet meni. No, mitä muuta näissä sarjoissa sitten on, kun nämä konseptit, ihmiset, eeppiset avaruustaistelut? Mielelläni tietysti vähän puhuisin tästä niin kuin produktiosta ja tuotantoarvoista ja animaation tasosta ja muusta, mutta se on myös vähän oma suonsa, että mä en ehkä sinne halua lähteä. Mutta kun mainitsin ehkä sen verran, että Loksissa taso vaihteli aika vauhdilla, koska se tehtiin niin pitkä aika, melkein 10 vuotta, niin siellä on ehkä vähän erilaista animaatioa ja aika paljon myöskin animaation kierrätystä. Se taas toi Rest of the Stars ja Band of the Stars edustaa semmoista aikaa, kun keksittiin 3D-animaatio, tehtiin alukset tämmöisellä 3D-mallinnuksella ja se nyt sitten näyttää vähän siltä, mitä sarjat näytti 2000-luvun alussa. Mutta onhan se sen mielestä niinku sujuvampaa animaatioa kuin toi Loki, mutta toisaalta taas oma herkkuunsa siinäkin vanhemmassa animaatiossa on. Mutta ei puhuta animaatiossa, puhutaan ihan muista jutuista. Oheispotentiaali. Eli Lokista on tehty musikaaleja. Tämmöinen musikaali, missä on täysin niin kuin naisnäyttelijöistä koostuva näyttelijäkaarti, niin he pistivät hyvinkin tämän sarjan uuteen tulkintaan. Mun mielestä tämä on hienoa, että jos sarjasta voidaan tehdä musikaali, niin kyllä se omalla tasollaan se on eeppinen. Että nyt voisin miettiä, että nämä kotimaiset Hopeanuoli ja Pokemon musikaaliryhmät voisivat seuraavaksi kanssa ottaa tämän Legend of Galactic Heroes musikaali Suomen version työn alle. Se varmasti saisi faneja. Mites sitten taas, niin kun, jos ajatellaan cosplay-potentiaalia ja muuten, niin Lokissahan ne asut on aika semmoisia perinteisiä uniformuja, että en kyllä oikein tiedä, että mun piti tehdä joku avaruusamiraali-uniformu, mutta en mä sitä jaksanut mitään vääntää, ja ne on aika muutenkin. No, Imperiumin uniformut on semmoisia jänniä, että ne on semmoisia kireitä mustia trikoasuja, että vähän niin kuin semmoisin vetänyt pitkät mustat kalsarit ja pitkän mustan tuon paidan päälle, niin sitten kun se olisi hienosti kuvailu vartalon muotoja parhaalla tavalla, että siinä itse asiassa musta sarjassa hyvin nähdään, että vanhemmilla Imperiumin amiraaleilla, joilla ehkä on vähän semmoisia iän ja koulutuksen suomia etuuksia, niin uniformut korostaa tätä hienolla tavalla. Eli joo. Mutta maailmahan menee, totuus menee fiktioon nopeammin edelleen, eli nyt ollaan nähty jo kansainvälisellä avaruusasemalla Star Trek-cosplayitä. Eli eiköhän me sitten leikon nähdä myöskin varmaan anime-cosplayita jossain kohtaa oikeassakin meningeissä, toivottavasti. Tässä olisi varmaan japanilaisille astronautille haaste. Jos ajatellaan niin tätä oheissettiä, eli vaikka cosplay-potentiaalia ja niin tavallaan sarjan elämistä muuten tämän pohjalta, että niin kummassa sarjassa saa enemmän irti maailmaa muuten ja niin tästä oheisjatkojuttuja, kummasta sarjasta haluaisi vaikka tehdä niin oman roolipelikampanjan tai pelata videopeliä, niin. Niin. Joo. Mennään etuessa. No niin, otetaan se vielä yksi tappelu tähän tästä aiheesta. Legend of Galactic Heroesin oheispotentiaali. Joo, ja Crest of the Starsin kautta Band of the Starsin oheispotentiaali. Nyt on aika niin vähän haja ääni, että mennään nyt vaikka yksi ja yksi molemmille, koska nollia ei voi antaa kummallakin puolelle viivaa. No, tämmöisiä tarkastelukulmia oli aiheesta.
Mihin etsimme vastauksia? Siihen, että meillä on kaksi Linnunradan heruudessa ammentavaa sarjaa. Mihin erottaa, kumpi on parempi? No, erottavia kohtia saatiin tuossa käytyä kymmenkunta. Ja nyt kun lasketaan pisteet, niin jännäksi menee Loghille. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, Banner of the Starsille 1, 2, 3, 4, 5 ja kärpäsen paska. Eli nyt tämän meidän valistuneen yleisömme ja laajan analyysin myötä olemme päätyneet subjektiivisesti siihen, että Legend of Galactic Heroes hakkaa Kreskelta Banner of the Starsin 7/5, kun kyseessä on se, että kumpi on parempi sarja. Eikö ole loistavaa? Ei tarvitse ajatella, että mikä anime on parempi, kun se voi tutkia tällä tieteellisellä tämmöisellä joukko-otannalla. Päätelmät. Mitä voidaan päätellä tämän odoksen perusteella? Kumpi voitti? No tietysti se, että tämä on täysin subjektiivinen mielipide aina, että täällä on varmasti ihmisiä, joiden mielestä oikeasti Kristus taas on paljon parempi ja Legend of Galactic Heroes on jotain vanhaa paskaa, että niin ei semmoisia tarvitse katsoa. Eli oikeana mielipide tähän tässä asiassa ei ole, mutta tässä nyt haettiin tämmöinen joukkoparvimielipide, joka ehkä vähän antaa tämmöistä vahvempaa selkärankaa nojata tähän. Tietysti mä myönnän, että mä johdattelin teitä pitkälti tässä kysymyksessä, joten mulla kyllä ehkä tässä tietynlainen oma lehmä ojassa. Niin kuin nyt voi päätellä tästä mun pikasta kalvosta, että mä ehkä ennustin tämän tuloksen kuitenkin, että siinä keisarin joukot toteavat, että iltabileissä hyvä meininki. Joo, elikkäs. Ei kai siinä mitään. Mä tässä kohtaa kiitän yleisöä, että jaksoit tännekin asti seurata. Dragon lippuja on nettikaupassa vielä myynnissä ja ohjelmediotakin vielä mahtuu jonkun verran mukaan. Kyllä. Rope-ohjelmaakin kilpaa. Ja sit käskettiin myös, että siellä vedesudans käynnissä, että menkää tanssiin, jos siltä tuntuu. Kiitoksia!